Seiskuski! Oh, isisti muukalainen, luovutan rahat suosiolla. Rauhoitu, kaveri, ei tämä ole ryöstö. Miksi et sä voi ryöstää sitä? Anteeksi vain pojan puolesta. Hänen pitäisi päästä kyytiin. Tahtoisin mä auttaa, mutta kärryt on täynnä. Mitä sä oikein meinaat? Mä oon Billy the Kid! Billy the Kid! Billy the Kid! Minä kävelen! Kaikki noi kivat ihmiset lähtee. Mahtaapa olla ihan kamala kyyti. Tää on tosi mukava kyyti, cowboy. Tosi mukava. Tosi mukava. Lucky Luke seuraa vaunuja, mutta nyt ei Bert Valolta kyllä pysäytä mikään. Pysäytykää kuski! Kuulitteko tekin jotain? En? Jukran pujut, Uusi Meksiko. Sen peljän maloin olisi parasta tehdä jotain ennen kuin mä joudun oikeuden eteen. Olis parasta tehdä jotain ennen kuin Billy joutuu oikeuden eteen. Saattokeikkani koettelumukset alkoivat olla ohi ratsastaessamme pikkukaupunkiin nimeltä... Bronco Pueblo, Uusi Meksiko, päätepysäkki. Kaupunkilaiset olivat urheita ja lainkuuliaisia. Erittäin lainkuuliaisia. Hei siellä! Täällä ei pidetä koiria irrallaan. Sori, vain sitä en tiennyt. Kaupunkilaisilla ei ollut kärsivällisyyttä rikollisten suhteen. Jam, karkkeja, mielikarkkejani. Hei, mitä sä teet? Sainpa kiinni verekseltään. Paras laskee mut alas. Mä oon Billy the Kid. Ei kiinnosta. Meillä päin tämmöiset kojotit heitetään vankilaan. Sinne hän onkin matkalla. Kiitos kun kuskasitte tämän rikollisen tänne. Minä huolehdin hänestä oikeudenkäyntiin asti. Kiitos siitä. Olen hotellissa, jos satutte tarvitsemaan. Unohditte yhden asian, herra Luke. Täällä ei pidetä koiria irrallaan. Ai niin, pääsipäs unohtumaan. Mua ei oo koskaan hallittu näin paljon yhtenä päivänä. Mä vihaan hyvin rakennettuja vankiloita. Säästä hampaitasi vähän näillekin, poju. Jam, lettuja! Syöpä nyt. Ja siirappia. Sassun makusta siirappia. Siirappia? Se on uutta meksikolaista chilikastiketta. Täällä on erikoisuus. Ota tai jätä. Jätän! Mä haluun siirappia! No olipa tulista soppaa. Ja nyt selvittämään välit Luken kanssa. Ja nyt vapauttamaan Billy the Kid vankilasta. Billy the Kid on painut vankilasta. Askele meni taas. Tarvitsen apua sen syöpäläisen metsästyksessä. Me autetaan kyllä, Seriti. Me vihataan roistoja. Roistoja! Hyvä. Onko lainkuuliaisilla kansalla pyssyt? Multa unohtu kotiin. Tässä. Minulla on aina 2. Mentiin. Onnistui. Mulla on pyssy. Ja nyt mä nappaan Lucky Luken. Olen yksiäni cowboy, kaukana kotoa. Sähke Lucky Lukelle. Ai älkää nousko suotta. Nimmari vaan tohon. Kiitos vain. Haha, cowboy, stop. Pääsin pakoon. Stop. Tule vanhalle ladolle kaksintaisteluun. Stop. Terveisin, haha, Billy the Kid. Tuossa Lantti vaivan palkka. Joku tattis. Hauskaa kaksintaistelua, herra Luke. Sain sähkeesi, poju. Tule ulos ja tappele kuin mies. Mä en voi tapella kuin mies. Mä en koskaan kasva isoksi. Mä en koskaan saa Billy the Kidin saalista, jos mä en jelppaa sitä karkuun. Ja mä en voi jelpata sitä, jos mä en löydä sitä. Ulos sieltä, Billy, tai minä tulen sisään. So long, Luke. Lykky lopahti nyt. Billy, luojan kiitos, että mä löysin sut. Häviä siitä, maloi. Et sä näe, että mä yritän tähdätä. Minuapa taidetaan tähdätä. Älä nyt hermostu, Billy. 2 tissillä osuu paremmin. Ai niinkö? No nyt ei ole yhtäkään. Mutta Billy...
Kun olette selvittäneet välineen, voisitte vilkaista tänne päin. Hiljaisuus salissa! William H. Bunny, alias Billy the Kid. Sinut on todettu syylliseksi. Pysäköit hevosesi pysäköintikieltoalueelle 2 vuotta sitten. Tää? Tuomitaan $5 sakkoihin. Helkkaria, tämän takia minä kuskasin tuota kojottia mailikaupalla. Minun kipeässä selässäni. Kaupunkilaiset ovat niin lainkuuliaisia, että se on jo laitonta. Tiesi, Heppa, siihen ei saa pysäköidä. Käsitättekö nyt? Maksa mun sakot, cowboy. Kertaan saanut varastaa, mulle ei oo money. Ei ole minullakaan. En ole saanut saattokeikasta vielä palkkiota. Mä maksan, Billy. Sä voit maksaa sitten takaisin sitä saaliista. Tässä herra tuomari. Kiitos, Tamaloi. Olinkin juuri tulossa sinuun. Avunannosta ja kuljeksimisesta Billy the Kidin kanssa oikeus tuomitsee sinut 67 vuodeksi vankeuteen. Hienoa. Mä oon 90, kun pääsen vapaaksi. Ei jää paljon aikaa kuluttaa saalinpuolikasta. Mä valehtelin senkin, höperö. Ei sellaista saalista ole olemaskaan. Senkin kierroileva ketalle. Ja mä kun tein kaikkeni sun eteen. Kun olette selvittäneet välineen, mitä jos tulisitte mukanani takaisin Texasin vankilaan? Teidän luvallanne. Pitäkää hyvänänne. Petturin valehtelija. Terve, sheriffi. Minä huolehdin näistä kojoteista. Pitäisitte parempaa huolta koirastanne, jos se on irrallaan, saa $5 sakot. Mutta antaa nyt olla tämän kerran. Kiitos paljon, sheriffi. Tässä kaupungissa halataan paljon. Hienosti toimittu, Luke. Kiitos, kun palautit Billy the Kidin ja hänen ystävänsä. Eipä kestä. Terve, johtaja. Pidän niitä silmällä, Rantanplan. Lähden tästä sitten.